Hei, professori, täällä on Alfred. Hei, professori, mikä hätänä, avatkaa ovi! Kaikki on säpäleinä, mutta tule vain sisään, Alfred. Oi. Mitä on tapahtunut? Katsohan, mikä tässä on. Sehän on golfmaila. Niin on. Silläkö te rikoitte kaikki kalliit laitteenne? Tällä. Pete tänne. Kiitos vain teille siitä, että autoitte meidät ylös vedestä. Minä otan tämän. Ei, joudun pulaan. Minä haluan sen. Missä ne ovat? Kertokaa tai kuolette. No. Päivää, professori. Terve, terve. Kolme. Testaamme nyt valaan kiel. Ettekö te, professori, tajua, ettei näin pienessä huoneessa voi harjoitella golflyöntiä? Tajusin sen kyllä heti, kun olin jo lyönyt palloa. Pete tänne. Minä melkein veikkaisin, että te olette tämän heimon päällikkö, joten rohkenen tiedustella, mitä te oikein aiotte tehdä meille. Kita kiinni. Ahaa, te ymmärrätte meidän kieltämme. Kita kiinni. Nyt häivytään. Vihdoinkin. Tehän sanoitte, ettei voitolla ole väliä. Tilanne on nyt toinen. Sinä voitat hänet kyllä. Aivan tässä jännittää kuulla puheensa käännettynä valaiden kielelle. Tämähän on suorastaan historiallinen hetki. Niin. Hei, Ramses! Onko kaikki hyvin? Hän vei pirstukset. Katso minua silmiin. Mitäs sulle tekeväsi? Minä hypnotisoin sinut. Iiris, soita äkkiä lääkäri! Ei! Nyt minä ymmärrän, sateenkaari alkaa tuon putouksen juurelta. Tosiaan, mainio havainto. Kultalipas on varmaankin putouksen alla. Kuinka pääsemme käsiksi siihen? Ai, vesi kiehuu! Hypnoosivaikutus lakkaa. Haluaisitko sinä, että sinut hypnotisoidaan uudelleen? Ei, en enää ikinä. Hyvä on, me emme hypnotisoi sinua, jos autat meitä ja näytät, kuinka tästä loukosta pääsee pois. Siinähän on Alfred, hei vaan. Muumiot ovat kai kyllästyneet haunan hiljaisuuteen, mutta miksi ne valitsivat kiusantekonsa kohteeksi juuri meidät? Ja kaiken kukkuraksi minulla on huutava nälkä. Hei, nyt viedään takaperin. Oho, oi Alfred, katsohan tuota. Mitä siellä on? Pakotie. Jokohan se lopultakin hajosi. Mitä kuuluu? Tämä on nyt viimeinen reikä ja sinä olet häviönä pisteen 118